Suomalaista tanssimusiikkia tukemassa. Vuokraturva ja myyntiturva. Leif Lindeman tyylikkänä, kuten aina, valmiina kohta astumaan suurtanssien lavalle. Siellä on Heikki Koskelo jo lämmittänyt yleisö hyvin kuumaksi. 2000 henkeä on siellä kuule valmiina. Voi mahoto. Järin kanssa, että miten te oikein jaksaa. Täällä on energiaa, vaikka mulle jakkaa. Joten näköjään se tarttuu meihin. Oikein sydämen pohjasta saakka kiitoksia. Kyllä on ollut hienot risteilyt. Tää jää kyllä muistojen arkistoihin. Ei tämmösiä risteilyjä kyllä joka maailmalla ole. Joten kiitos siitä teille. Kiitos loistava lava. Laiva henkilökunta. Ja kiitos Jari ja Eeva. Täällä on ollut kiva. Mä oon pitkään aikaa ollut näin onnellinen. Nyt mä oon onnellinen. Kiitos. Sulla nää laivakeikat on tietenkin ihan arkipäivää, mutta jännittääkö sua yhtään mennä tuonne lavalle? No joo, kyllä siinä aina pieni kutina on ennen kuin menee lavalle, että se vähän niinku semmonen pieni pelon sekaisin tuntein. Mutta kyllä sitten kun eka tahit lähtee käyntiin, niin sinne se vaan sitten taas katoaa ja sitten vedetään täysin. Miten tämä vuosi on lähtenyt käyntiin? Nyt ollaan jo kohti kevättä täysiä menossa. No joo, meillä oli alkuvuodesta pikku lomaa siinä. Pidettiin vähän oikein reilut lomat tällä kertaa. Ja sitten käytiin vähän Kanarialla haitaristi Pekan kanssa. Me on semmoinen vähän yritetty pitää vähän vapaata tuossa nyt sitten talvella, mutta nyt tää taas on lähtenyt rulla pyörimään, että meillä oli viime kuussa aika paljon keikkoja, että loppuun 20 mitä niitä oli siinä ja samaa tahtia jatketaan sitten tonne ihan loppuvuoteen, että nyt on lomat pidetty, että pidetään sitä ensi vuonna taas. Eli kesällä ei ole yhtään taukoa, silloin mennään täysillä lavalla toiselle. Ei ole taukoa, justiin katsoin kesän keikkoja, niin siellä oli kesä, heinä, elo, niin siellä oli, mitä siinä oli, 60 keikkoa. Huuhuhuu, no mutta mikä siinä, jos tulee tommonen komia kesä, kun viime kesänä hyvät kelit ja aurinko ja näin. Eikö sulla väsytä yhtään noin niinku pimeys? Onko se semmonen, että sä masennut talvella, kaipaat sitä aurinkoa? Olen. Joo, mä oon ihan täysin kesäihminen, mä rakastan kesää ja talvella jotenkin energiat on ihan puoli tasossa, niin kun, et sitten kun rupeaa aurinko paistaa ja päivät pitenemään, niin sitten on ihan energiat ihan eri levelillä, että kyllä mä rakastan kesää, että kyllä kesä on parasta aikaa. Ja varmaan odotat päästä taas veneilemään sinne järven selälle. Ja... Ai sä muistit, okei. Okay. Joo, ja mä viime kesänä mä ostin semmoisen vesijetin. Oho! Viime kesänä ei hirveästi veneily, vaan mä päästelin sillä vesijetillä, se oli hauskaa. Ilo-uutinen kaikille sun faneille ja niitähän riittää. Leif Lindemanilla tulee levy. Joo, tulee uusi levy. Ollaan itse asiassa tekemässä Riku Niemi -orkestran kanssa. Riku Niemen kanssa nyt solmittu yhteistyö ja toivotaan, että siitä tuottaa oikein hienoa hedelmää. Arvatenkin perinteistä, onko tangoa vai onko jotain yllätyksiä myös seassa? Mulle tuli tämmönen teema, kun mä oon tehnyt tangolevyn, iskelmälevyjä tosi monta, niin mulle tuli tämmönen teema kuin rakkaus. Ja tää on suuria rakkauslauluja, sitten täynnä tää uusi levy. Kuulostaa hienolta. Nyt kun Kyösti on tuolla näyttänyt ja mennyt hienosti tähtiin, Tähdet telkkariohjelmassa ja finaaliin saakka, niin onko joku semmoinen ohjelma, mihin Leif Lindeman voisi mennä? Varmaan siihen napakymppiin sitten. Hyvä, että Temptation Islandia sanoo. Joo, hyvä, luulen, ettei suostu tuo parempi puolisko. Ollut hienoa tosiaan seurata Kyöstiä tossa ja tänäänkin meni hienosti heittämällä jatkoon. Ja mä laitoin Kyössille viestiä äsken tossa, että sieltä se tulee se voitto. Ja äänestetään kaikki Kyössi sitten voittoon.